Tervetuloa mahtavaan kesäiseen nauhoitettuun hokkirouhun. Kesäisin kaikki jaksot ovat edelleenkin nauhoitettuja. Ja kello on 8, joten tulee hokkirou. Ja nämä jaksot ovat kuvattu huhtikuussa ja toukokuussa. Eli osa on kuvattu huhti ja osa on kuvattu toukokuussa. Ja niin. Nyt kudittaa joku nenä. Sanotaanko nyt sitten vaikka näin, että en tiedä ollenkaan, että onko aurinkoinen vai minkälainen päivä on tällä hetkellä. Oikeasti sateellinen saattaa olla, mutta toivotan tietysti, että on aurinkoinen. Ja nämä on täällä tavallisia, niin kuin joskus ennen aikaa silloin, kun tämä aloitettiin, niin silloin ei ollut studioyleisöä eikä mitään, vaan silloin oli nauhoitettuja lähetyksiä, joissa näytettiin vain yksi musiikkivideoiden välissä ja tehtiin ruoka. Niin toimivat nämäkin lähetykset nyt sitten eteenpäin. Ei toisin sanottuna nyt sitten kuhan tai vastuu ruoanteko pelkästään. Ja kesän lopulla sitten alkaa suorat lähetykset joka puolelta Suomea ulkoa. Näin. Ja oikeesti tällä hetkellä katson tätä siis kotisohvalta, niin ja nyt otamme ensimmäisen kirjan. Mä alkaisin jo vähän, että tää juuri tällä hetkellä täältä näin. Pistämme sen tähän. Tuohon noin ja sitten otamme tähän samanlaisen patsen täysivä paahtoleivän, joka on tässä näin. Kerron vaan, että tiedätte, jos haluatte aivan samanlaista. Voitte tietysti kiinnostaa jotain muunkin laista, jos haluatte. Tää voitte ottaa ihan muuta leipää. Pistämme pussin takaisin ja avaamme jääkaapin oven ja otamme sieltä voimaletin. Tää on minilettä. Tähänkin voitte käyttää muuta, jos haluatte. Ja voimaletti siis näyttää tuolta noin ja leivän pitäisi näyttää tällä hetkellä tältä näin. Sitten otamme veitsin, joka näyttää tällä hetkellä tältä näin. Ja voitelemme tämän leivän. Tässä alattekin jo tässä jaksossa nähdä uudistusta, mikä tänä kesänä sitten tuleekin. Nimittäin kokkisoita aletaan luvata monella kameralla. Tällä hetkellä vasta kahdella kameralla, mutta enemmän tulee. Eli toisin sanottuna kahdesta eri suunnasta. Sitten pistimme huopakitin takaisin jääkaappiin, niin veitsi siis pistettiin niihin. Ja sitten pidämmekin pienen tauon. Katsomme nimittäin elektroniikkavännin musiikkivideon seuraavaksi kappaleeseen, tietenkin kappaleeseen Omelo tällä kertaa. Nähdään sitten sen jälkeen. Moi! No niin, täällä minä olen taas. Huhuu! Nyt sitten jatketaan. Elikkä toisin sanottuna jatketaan. Huhuu! Otamme täältä seuraavaksi Gottler-raketin. Näyttää täältä näin. Ja tämä on mä. En mä otakaan. Nyt hän tähän vastaan unohtuikin, että en mä otakaan. Saammekin tällä kertaa yhden palan Saarioiden lippurikin. Onko teidän näyttää täältä näin. Yhden tai vaikka sitten kaksi, jos haluaa. Toisen voi maistaa ja toisen voi syödä tosta vaan. Nyt minä lähtin unohtaa, että olet pistämiä voit, mutta
Näkö minä olen muistanut pistää voita. Sitten tämä ei ole paketissa, mutta tämä on kuitenkin arkijuustoa. Niin ja näytetään nyt vielä sitten niin kuin kunnon asiaan kuuluu, niin tuota se näyttää tältä, se leipä voideltuna. Ja sitten makkaran kanssa se näyttääkin täältä näin. Ja juusto siis näyttää täältä näin. En mä tietenkään pistä sitä ihan tällaiskaan leivälle, mutta se näyttää täältä näin. Mä otamme siitä juustohöylällä siipuja. Ja ne siivut näyttävät tältä näin. Sitten pistämme juustokummin pois. Ja näin annos on valmis näyttäväksi. Täältähän se näyttääkin. Ja vielä toiselle kameralle, jos vaikka se kuvaakin sattumalta, niin se näyttää tältä näin. Sitten pistämme tämän sivun ja annamme seuraavaksi Nino. Pistämme tämän sivun. Otamme seuraavaksi mukin, joka näyttää juuri tällä hetkellä tältä näin. Pistämme sen tuohon pöydälle ja otamme siis pidottaa kehän kunniaksi tällaista. Sitruuna jäätetä. Ihtee sitruun. Niin kuin huomatte, otan ruotsia. Että sitten kaikki tiedätte. Sen pitäisi siis näyttää täältä näin. Tuolla se juuri näyttää. Seuraavaksi menemme sitten eteenpäin. Tarkketaan vaan sen lenki. Pistämme tämän takaisin jakaksi ja maistamme tästä näin. Sehän maistuu hyvin herkulliselta. Eli ei muuta kuin sitten sanomme vain moi moi. Näytetään vielä koko annos. Se on tästä vielä netti. Se näyttää tuolta noin. Ja nyt minä näköjään sainkin luvan ottaa tämän toisen kameran käyttöön itse ja kuvatakin sillä, miltä se näyttää. Omasta näkökulmastani. Ja näyttää vielä tämänkin kulman. Tältä näyttää tällä hetkellä studio-yleisön tilalla on tämä pöytä näistä nauhoitetuissa lähetyksissä. Ja ei ole ketään muuta kuin kameramies ja minä täällä studiossa. Mahtavaa. Mutta siis, menemme nyt sitten eteenpäin ja muistakaa nyt sitten vielä sekin, että tuota, tässä on seuraavaksi tämä pätty ja muistakaa katsoa huomenna tämän samaan aikaan ja resepti on näkynyt koko ajan tässä ruudun vasemmassa reunassa ja tuota, se löytyy myöskin nettiosoitteesta www.yle.fi/kokkisou, joka näkyy tässä ruudun alareunassa tällä hetkellä ja tuota, muistakaa muistakaa nyt sitten myöskin se, että tämän kesän uutuus on se, että löydetään myöskin kesäuusintoja joka kesä, ei kun siis joka päivä, tämä on 17. Ei periaatteessa voitte nähdä sitten kaksikin. Periaatteessa voittekin sitten nähdä kaksikin jaksoa päivässä kello 17, eli siihen tavalliseen aikaan tulee sitten ne tavalliset, tai niin kuin ne kesäuusinnot. Niitä on nimittäin toivottu jo monena vuonna, niin nyt te näette. Sellaista. Mutta nyt minä sanon, että voi moi. Ja minä vien leipäni sitten vaikka tuota takaisin sinne, minne ne kuuluvatkin. Ja kameramies katselee nyt ihan jotain muita asioita, kun minä pitäisi katsoa. Minä katson kello, että joko tämä aika. Minä vien nyt tämä tuota tänne takahuoneeseen, jossa minä siis nämä syön.
siis huomenna taas. Moi moi. Moi moi. Kameran mies, lopeta nyt. Tule tänne päin ja jää sinne niin kuvaamaan vaan tätä. Vielä vähän aikaa tätä soutaa.